Se olisi niinkö perjantai päivä Pitäisi täällä vähän ostaa. vähän. Katsotaanpa. Tämmösiä. Ki jyty kiinarta. Ei varmaan tee mitään. Prismasta tommosia. Sitten mega jytkyjä. Kaksi pakettia. Prismasta vain. Paskatokaasta. Paskatokaasta lähti tämmösiä kingejä. Lähti, lähti. Siitä lähti kolme pakettia. Näin, kolme pakettia. Sitten lähti tämmönen. Tunter King. Yksi paketti. Näin. Alta 20 ja kaikki. Kohtuu määrä kohtuu määrä ampua rahaa, eli tämä oli sinne heräteostossa, ei tullut vuosi, ostettua. Mä no, tämän kerran. Näin. Tämmöiset ostokset. Kattua nyt sitten, jaksaako niitä alkaa kuvaa, ne näitä on vähän hankala. Mä en tiedä, katsotaan sitten näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän ja perjantai jatkot. Heipä hei.